Morjesta! Tehdään taas kauppakassivideo. Tänään tuli kaikenlaista tavaraa hommattua sitten. Mutta mennään pitemmittä puheitta, niin aloitellaan. En nyt mainitte kauppoja, mistä näitä on otettu, mutta tällainen oikein hyvä kauraryyni, tulee hyvät puurot. Sitten tämmösen maustesekoituspussin. Tää on varmasti keittoihin hyvää ja kaikkea tämmöistä. Tässä on oreganoa, basilikaa, minttua, valkosipulia, mustapippuria, paprikarouhetta, rakuunaa, penkkoolia, vuorisuolaa ja happomuudensähdöainetta. Eli sitruunahappoa. Ja tässä on suolapitoisuus vaan 9%. Eli se on varsin kohtuullinen. Ja ketsuppiaan tarvitaan aina. Noin. Ja sitten on näitä herkullisia puikuloita. Niitäkin vaan tuntuu menevän pussi viikossa. Ja sitten on taas jääsalaattia. Sehän vähän keventää sitten kaikkea ruokaa muutenkin. Sitten löysin tämmöstä paistettua kilohailia ja vaikuttaisi olevan kotimainen tuote, mutta maahantuoja on kuitenkin Euroeast, eli tää on jossain Liettuassa kuin Latviassa. Joo, mutta mielenkiintoista, maistellaan sitäkin. Sitten on tietty tämmönen jalostaja, naudan ja sianliha. Tää käy vaikka hernekeittoon tai suoraan leivän päällekin. Ja Euroeastin tämmöstä hapankaalia, valkosipulit, chiliä. Tätä voi heittää vaikka pannulle tai suoraan lautasellekin. Ja kun siivistä tykätään, niin Texas Pete, tää on nyt hottia. Ja jos olisi tänään hernekeittoa, niin sen kanssa hän kävisi mansikkahillo hienosti. Ei taida hernekeittoa tänään olla. Juhlamokka on aina paikallaan, eli ilman kahvia ei oikein pärjää. Blue cheesea menee taas tuonne siipiosastolle. Sitten on coleslaw-salaattia. Tämähän on vallan herkkua. Vallan herkkua, joo, laitetaan se tohon ja oi, että mitäs täältä sitten löytyykään. Ohuita kaslerpihlejä. Näistä tehdään jotain todella herkullista. Mä koitan kuvata senkin videon sitten. Sitten lisää ranskalainen sipulikeitto. Tätä voi käyttää ihan mausteena tuohon, tekee lihapullia. Tomaatteja. Omenoita. Kurkku. Sitten on crème fraîchea. Muutama purkki. Tää on Milbonan, kun voi tietää mistä kaupasta se on. Sitten on salaattijuustoa, sekin on Milbonan. Ja sitten löytyy tällaisia herkkuja kuin porkkanaohukaisia. Tämähän ne on herkkua juu. Sitten on muutama peruna. Ja punajuuria. Niistäkin keitellään ja tehdään säilykepunajuuria. Katsotaan saanko mä sitä videolle. Sitten on tätä ruokakermaa. Noin. Ja vielä löytyy purkki crème fraîchea. Maitoakin on tossa. Koko maitoa, täysmaitoa. Ja kermaviili.
Ja sitten on Oltermanni-juustoa. Tää on ihan täysmäärästä. Eli ei ole mitään kevyt juustoa. Ja sitten löytyy kananmunia. Oho. Noin ja sitten on sipulia. Ja punasipulia. Sitä menee paljon, punasipulia menee melkein joka ruualla. Makaronipussikin tarttuu matkaan. Ja loppujen lopuksi ostin vielä kaupan ulkopuolelta sitten oikein näyttää herkullisia perunapiirakoita. Ne on mun herkkua. Eli taas tuli törsättyä. Ei ole kaupassa vielä ainakaan elintarvikepulaa. Kuljetukset toimii, kauppa toimii, myyjiäkin löytyy. Mutta mennään tällä, katsotaan kuinka pitkälle pärjätään ennen seuraavaa kauppakassia. Kiva jos viitsit katsoa tähän asti ja pistä kanava tilaukseen. Täältä näitä löytyy kaiken näköisiä sepustuksia ja eri aiheisia videoita. Ei muuta kuin moi moi taas. Joo, mietinpä tuossa kauppakassivideon aikana, että voisi tehdä vaikka tänään lihamakaronilaatikkoa ja katsotaan kummonen satsi siitä tulee sitten ja miltä se saadaan maistumaan, onko se syömäkelpoista. Teen sen vähän erimoisella reseptillä kuin yleensä, että munamaitoa en käytä. Mutta lähdetään kattelemaan. Tässä on 1,5 lihaliemikuutioa. Ne on sulatettu tuohon kiehuvaan veteen ja sitä käytetään sitten myöhemmässä vaiheessa. Sitten tulee 1 kananmuna. Se on rikottu, pikkasen vatkattu tässä kulhossa. Ja sitten tarvitaan vähän vettäkin. Porkkana raastetta on tommonen 1 iso porkkana raastettu. Sitten on pakastettua, ruskistettua sipulia. Juustoraastetta, tämmönen kohtuu kulhollinen. Reilu 100 grammaa kuitenkin. Ehkä 150. Jauhelihaa ruskistettavaksi 400 grammaa. Tää on naudan jauhelihaa. Vähän rasvaista. Eli ruskistetaan tuo jauheliha ja lisäsin sinne noin sipulit ja jatkan ruskistusta. Sitten lisäillään porkkanaraaste. Eli tässä oli 1 porkkana raastettuna, isohko. Ja sekoitellaan sitä tonne sekaan. Eli nyt on porkkanat sinne sekoiteltu ja samoin ne sipulit. Vähän valkosipulia rouhittu purkista. Ja nyt se saa pikkusen vaikka muhia siinä ja sitten se otetaan jäähtymään. Ja katsotaan miten sitten jatketaan. Kiehuvaan veteen kaarellaan pussillinen makaronia. Ja se saa kiehua reilusti semmonen 8 minuuttia ainakin nuo makaronit, niin sitten ne on kypsiä. Sitten sekoitellaan makaronit ja jauhelihapöperöt sekaisin. Joo, sitten laitetaan tämä uunivuokaa ja laitellaan sinne väliin pikkasen juustoraastetta. Sitten kahdellaan toi niin sanottu lihaliemi
muna, maito, vesi, ei maitoa siis, ei missään nimessä maitoa. Kaadellaan tonne joukkoon riittävä määrä. Ja pikkasen lisätään sinne vielä vettä. Tasotellaan vähän. Pinnalle vielä sitten reilusti juustoraastetta. Noin. Sitten vaan uuniin reilu 200 astetta. Puoli tuntia, 3 varttia. Kunhan katsellaan. Seurataan tilannetta ja valmistaudutaan ruokailuun. Ja tällaisena saatiin se uunista ulos ja hetken päästä sitten ruokapöytään. Joo, ja tässä on sitten valmis annos ja täytyy kyllä sanoa, kun tuosta äsken maistoin, että aivan huippuruokaa taas. Tottahan kehun itseäni, mutta eipä kai se niin haittaa. Kokeilkaapa. Joo, ja tuossahan kokonaisannos oli sitten melko lailla iso, mutta siitähän riittää hyvin lapsenlapsillekin. Tämä on muun muassa heidän herkkuruokaansa. Ja taas tätä tarjoillaan sitten hiihtolomalla.